Porisuhdeneuvonta Luukkonen. Jari täällä soittaa Turusta, terve. No terve. Millain mä voi auttaa? No mulla on tämmönen ongelma, kun siis mä olen 38-vuotias, mutta mulla ei ole eikä ole koskaan ollut minkäänlaista porisuhdet. Menny menee. Joo, joo. Tää on raskas, kun kaikilla ystävillä ja sukulaisilla on aina ollut jonkinlainen porisuhde. No nyt hankitaan sit sullekin semmonen. Kun mä olen jo tämä ikäinen ja näin kokematon, niin voiko siitä tulla enää mitään? Ei, ihminen ole ikään liian vanha ensimmäiseen porisuhteeseen. Sä olet säästänyt ittees ja hyvää kannatti odottaa. Pakkaat kimpsut ja kampsut ja hurautat tän länsirannikon helmeen. Tän on helppo tuli ja lähtee yhtäkkiä. Täällä on kaikki aika liki, eikä ruuhkis kulu aikaa. Sit kannattaa muistaa, että Pori lämpenee hyvin hitaasti. Mut sit kun porilainen suhu tykästyy, niin sä et pää siitä ikään eroon. Et mieti nyt vie. Hyvä tietää. Kiitos tuhannen avusta. Älny, olny, heiny. Mä en päässyt tässä pasianssissa oikein eteenpäin. Millaista on porisuhdeneuvojan työ? Tässä työssä niin mitä epätoivoisempia ja onnettomampia nämä soittajat on, niin sitä energisemmäksi mä itteni tunne. Kai se on sit sitä niin kutsuttua empatiaa.